Tässä kaikki uutistoimituksesta tällä kertaa. Mahotonta meininkiä. Niin, onpa kamala ilma. Toivottavasti huomenna sää paranee. Pentti, mitä sinulle on tapahtunut? Olet kamalan näköinen. En ollut tuntea sinua. Meinasin tuota ilotulitusta jouluaaton kunniaksi. Meinasin Mutta Pentti, eihän yleensä jouluaattona ilotulitusta. Raketteja paukutellaan uuden vuoden yönä. Ei muta perhana. Kai meidän täytyy vissiin viedä sinut lääkäriin. Minä soitan heti. Ei lääkäriä. Tuo näyttää vaaralliselta, tosi vaaralliselta. Putsataan pahimmat haavat viinalla. Ai, pahan näköistä, tosi pahan näköistä. Pitää olla varovainen rakettien kanssa. Kerttu, muistatko kun se Erkkilä sytytti nallin sikarilla ja sitten heitti sikarin pois ja pisti nallin hampaittensa väliin? No ei se siitä sen kauniimmaksi tullut. No ei kovin paljon kauniimmaksi. Ai, putsataan vielä viinalla. Se kyllä sitä hieman kirpasee. Ai, onpa pahan näköistä. Ei, mutta onpa sinulla kamalia palohaavoja, Pentti. Olli, mikä sinun on? Sinäkin olet pahan näköistä. Pentti, Olli, apua, Pentti, Olli, Pentti, apua, Pentti.